Tervehdys kanavan seuraajat ja terveisiä tätä tämmöstä tiskirättimyräkän keskeltä. Tää on tämmösiä isoja hiutaleita alas tällä hetkellä, mutta ihan kaunista. Kaunista on tota, mutta märäks vetää. Kävin tuossa just katsomassa mahdollista uusta asuntoa ja maanantaina saan tosiaan tietää, että pääsenkö siihen muuttamaan, hyväksyykö he mut vuokralaiseksi. Mutta omiin tarpeisiin todella passeli. Asunto, keittiö on iso, ei semmoinen vaatekaappi, mitä mulla tällä hetkellä on. Ja iso olohuone, makuuhuone ja lasitettu parveke, ylinkerros. Niin, ainakin pidän peukkuja, että sais sen. Että tässä tulee sitten muuttoliveä varmaan jossain vaiheessa todennäköisesti. Mutta ei mitään. Hyvä, kun jaksitte katsoa näitä mun hölmöjä videoita ja ei muuta kuin seuraava video, tämmönen lyhyt tänään. Moro!